Tervetuloa Lägen finaalipikkarileikillä esimerkiksi Adidas. There's no need for distance, no need for touch, no need for answers, 'cause I've heard enough. Open my hand. Ja niin Kätkönen nyt numero 2. Tama. Ia tulee kolmannella tanssilla V-Vibes. My heart
Vi applausi tuolle toiselle Vihi Paitinen. Superkaunista. Kiitoksia kyllä näin. Nyt on 4. tanssi. Aikainen hopsa. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived, anything good and alive. You're just too good to be true. I can't take my eyes off you. But on the way past you, there's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Niin, ja viimeinen aplaus meidän alkaa. Aikaisen hopsakin ei tähdellä. Kaikille finalistille tähän pärast järjestää tanssijalkamme kohe aulustamisega, seega on kindlasti olla selleks valmis, nii nagu alati jätkame aulustamist täpselt samas järjekorras, nagu toimusid finaalid. Kuid täiskasvanud tänasugruppil on veel üks tants, veel viimane pingutus, veel viimane quickstep. Nyt on meille jätkänä aulustamiselle vähän luotettu teille. Jätteeksi jälleen Inge Lämpö Paus. Ja